Älyteknologia on nykyään kaikkialla, eikö vain? Älykellot, kuulokkeet, puhelimet ja muut vempaimet houkuttelevat, mutta kuka haluaa maksaa itsensä kipeäksi? Useiden brändituotteiden ostaminen voi helposti viedä tuhansia euroja. Mutta entä jos kertoisin, että sinun ei tarvitse maksaa ylihintaa saadaksesi laadukasta teknologiaa? Tommy Shopping tarjoaa juuri sellaisia tuotteita, jotka täyttävät arjen tarpeesi ilman, että lompakko kärsii. Miten me teemme sen? Salaisuus on yksinkertainen. Tuomme tuotteet sinulle suoraan valmistajilta. Näin vältymme kalliilta brändimaksuilta ja ylimääräisiltä markkinointikuluilta. Lopputuloksena saat tuotteita, jotka ovat aivan yhtä toimivia kuin tunnetut merkit, mutta huomattavasti edullisemmalla hinnalla. Otetaan esimerkiksi meidän älykellomme ja langattomat nappikuulokkeemme. Ne tarjoavat kaikki ne perusominaisuudet, joita oikeasti arjessa tarvitset. Askelmittaus, sykkeen seuranta, ilmoitukset suoraan ranteeseesi ja tietysti erinomainen äänenlaatu kuulokkeissa. Hinta on kuitenkin vain murto-osa siitä, mitä maksaisit samoista ominaisuuksista kalliimmissa brändituotteissa. Saat saman käyttökokemuksen, mutta säästät selvää rahaa. Jos et ole kiinnostunut kaikista erikoisominaisuuksista, kuten jatkuvasta verenpaineen seurannasta tai huipputarkasta urheiluanalyysistä, Tommy Shoppingin tuotteet ovat täydellinen valinta. Ne tarjoavat uskomattoman hyvän vastineen rahalle. Meidän langattomat nappikuulokkeemme tarjoavat loistavan äänenlaadun, hyvän äänieristuksen ja pitkän akkukeston, juuri kuten kalliimmatkin mallit. Miksi siis maksaa ekstraa ominaisuuksista, joita et ehkä edes käytä? Entä jos se kallis laite jääkin vain pölyttymään kaapin perälle? Jos etsit edullista ja fiksua tapaa päivittää teknologiaasi, Tommy Shopping on vastaus. Erityisesti jos budjetti on tiukempi, meidän tuotteemme ovat todellinen pelastus. Miksi maksaa maltaita, kun voit saada saman toiminnallisuuden halvemmalla? Ja hei, kaikki tukkumyyjät ja jälleenmyyjät, kuulkaa tarkkaan. Tommy Shopping tarjoaa teille ainutlaatuisen mahdollisuuden. Me olemme jo tehneet kaiken raskaan työn puolestanne. Etsimme markkinoiden parhaat ja myyvimmät tuotteet valmiiksi, jotta sinä voit keskittyä olennaiseen myyntiin. Valikoimamme elää jatkuvasti ja varmistamme, että se on aina täynnä kuumimpia ja kysytyimpiä tuotteita. Me emme seisotuta varastossa tuotteita, jotka eivät liiku. Siksi voit luottaa siihen, että kun ostat meiltä, ostat tuotteita, jotka asiakkaasi todella haluavat. Sinun ei tarvitse arpoa tai pelätä, että jäät kalliiden varastojen kanssa yksin. Tämä takaa sinulle hyvän katteen ja menestyvän liiketoiminnan. Kiitos kun katsoit. Tutustu valikoimaamme ja tee fiksut kaupat jo tänään. Muista tilata kanavamme, niin et jää paitsi tulevista uutuuksista,